Se on moro. Testataanpa tämmöstä Kiinan laserpuhistusta uuteen laitteeseen. Niin tänne on tuotu joku Fiatin moottorilohko. Onko se mistä vehkeestä tämä? 131. 131. Eli mitä sillä on tarkoitus tehdä? Eli sä nyt pitää saada ruosteet pois. Onko se maalausta varten? Joo. Tarvitseeko mitään muuta putsata kuin ulkopuolelta vaan? Ei. Miten on sylinteriputket? Mennäänkö sä niitä? Vuonilla. Niin. Eikö sä täysin kunnostat se? Joo. No niin, otetaanpa täältä tämä laseri ja otetaan täältä vähän säätöjä sinne. Vaihdetaan tuolta ja pistetään putsaus päälle ja kyllä kaikilla lasit päällä. Nyt siellä on 83% puhistusteho ja tuolla on leveys. Eli se on 40 milliä. Kokeillaanpa sillä. Joo, eli siinä pitäisi kaikki olla valmiita. Vaihdettiin äsken tuonne puhistuslinssi ja aika kaukaa saat vieläkin olla vähän kauempana. Siitä tai vieläkin kauempaa. Kokeilepa siitä vaikka. Käytät ylhäälle ja uudestaan. No, kokepa näpäyttää sillä. Ei, nyt on joku, onko täällä hätäseissi päällä? No, se oli hätäseissi päällä. Silloin se ei toimi. Kylläpä uudestaan. Nätisti kyllä tuo ruoste lähtee. Aika helppoa tuo lohkon putsaaminen. Kokeilepa vieläkin kauempaa, niin se leviää se lase justiin noin, niin katsotaan miten riittää puhistusteho sieltä kauempaa. Pidetään pikkunen tauko. Katsotaanpa, että se aika nätisti puhistuu. Onko sä millä tää aikaisemmin putsannut, kun se kyllä liuottimella, kun se ei ole yhtään öljyä eikä mitään? En mä millään sitä putsannut. Niin se on suoraan käytössä. Ei se käytöstä. Tuossakin lavassa se. Niin, kyllä. No niin, ei muuta kuin jatketaan putsaamista. Joo, mä käyn kohta kuvailemassa lopputuloksen täällä. No niin, katsotaanpa minkä näköistä tänne on saatu aikaiseksi. Sehän on putsaantunut jo. Onko se sisäpuoltakin puhistellut? Lähtikö tänne vai jääkö tänne pölyä? Se huono puoli tuossa on, kun sinne panemapuhallus. Niin se jää tähän pintaan, no tuo puistettu rauta ja se tässä on putsattua pois, niin se olisi paljon tehokkaan. Miten nuo... Tuonnehän kaivoi kolu. Pikkusen tuntuu, mutta se ei tuo varmaan haittaa mitään, kun sen tulee vielä se laakkari päälle. Onko sä mittailu näitä, että onko ollut? Ei. Mikä on seuraava homma, mitä sä teet tällä? Tästä ampeakseri puhistajan mitä Joo. ehkä koneet. Joo. Onko sulla uudet laakarit? On. Joo. No niin. Hei, onko sulla sitä moottoripukkia? Ei. Tuon pitää tehdä itselle moottoripukki. Niin pitää. Tuolla on kato noita malleja, niin piirtää nopsaa ja laserilla polttaa ja RHS:stä jalat, niin saat kato kotona sitten pyöritellä. Ja niitähän kannattaa täällä tehdä itselle mahdollisimman paljon työkaluja kotiin. Huomasitko siellä joku oppilas teki tuolla itselle kanttikone?
Joo, kyllä mättää kenkaan. Semmoisenkin teidän kannattaa tehdä itse. Mutta joo, semmonen oli laserpuhdistusvideo. Se on moro.